Moikka vaan kaikki. Mä ajattelin järjestää sellaisen LPS-piirustuskisan. Mä toivoisin ainakin 5 osallistujaa. Ja siinä on vain 2 sijaa, joten niin. Eli siis vain 2 sijaa. Elikkä niin. Tuossa alhaalla kuvauksessa lukee sitten ne, että ne kaikki niinku, mitä sun pitää niinku joko tehdä tai silleen. Ja siis voittaja saa 1 omatun semmoisen elokuvan. Ja mä suppaan. Tai siis tilaan sen. Niin, tietenkin. Ja sitten myös mä tilaan sen 2. tulleen. Ja teen sille sellaisen pienen vaan niin kuin videon. Ihan siis vaan sellaisen jonkun esim. Ja kaikkea näin. Silleen. Joo. Ja siis, niin, eikä mun silleen muuta tässä ollut. Toivottavasti te osallistutte tähän kisaan. Osallistutte siis tähän kisaan. Ja niin, moikka!